Terve, nyt otetaan täältä nopea yksi hissi täältä urheilupuiston metroasemalta. Nopea hissi vielä tässä vaan. Täällä on tämmönen kaksoishissi, jossa No niin. 2015 11556309. 21 henkilöä tai 1600 kilogrammaa. Oho! Onpa äänekäs. Alas. Toi toinen hissi taitaa olla jossain joku rikki tai tällaista. Tulee niin paljon meteliä. Tästä hissille ei tule yhtään. Mennään alas ja vaihdetaan hissiä. Joo, täällä voidaan vaihtaa. No niin. Toinen tosta noin. Onks tämä se äänikäs hissi? 11556308 ja katsotaan nyt. Onko? Kyllä. Tämä hissi on erittäin äänikäs kyllä. Nyt ollaan perillä. Ja erityisesti alasmeno on kaikista äänekkäin. Tää on vaan ihan tämmönen normi-hissi. Ei tässä ole yleensä ei tässä ole hirveästi mitään erikoista. Mennään vielä ylös ja lopetetaan. Mikähän tuolla on T2, T1 ja niin. Outoa. Täällä voidaan lopettaa. Moi moi!